Tervetuloa Lojalistikin videoblogin pariin. Olen Antti Pietilä ja tänään puhutaan siitä, miten asiantuntija myy sisällössä menettämättä uskottavuutta. Mulla on vieraana Peter Sander. Peter on markkinointikonsultti, joka tekee maailmalle, pääasiassa muille markkinointikonsulteille, paljon muillekin, niin auttaa kehittämään arvolupausta ja niin poispäin. Ja meillä kummallakin on oikeastaan yhteinen ongelma useimmiten, kun me ollaan kouluttamassa tai boomassa, että mennään substanssi edellä ja pyritään antamaan kuulijalle mahdollisimman paljon sisältöä, mahdollisimman paljon tietoa, mutta sitten usein huomataan jälkikäteen, että hitsi, myyminen unohtuu. Joo, se etenkin kun haluaa auttaa, niin sitten siinä helposti tulee se fiilis, että no, myynti sitten tulee siellä lopuksi jotenkin, no, että se pitäisi rakentaa aina sinne sisään, jotta se muistaisi oikeasti tehdä. No, mutta tänään me mietitään sitä, että miten se sinne rakennetaan sisälle. Joo. Mutta mikä on ensimmäinen juttu? No mä katson sitä silleen, että siinä on tavallaan 3+1 kohtaa. Ja siis tämähän voi tehdä tosi monille eri tavoilla. Tämä on vain yksi tapa tehdä se. Ja tämä on, mä suosittelen tätä monille, jotka ei tee markkinointia ammatikseen, koska tämä on aika yksinkertainen. Eli tässä ei tavallaan tarvitse kikkailla paljon, jotta tämä toimisi. Ajatus 3 kohtaa + 1 bonus tavallaan. Eli ensimmäinen kohta on se, että vastataan johonkin tiettyyn spesifiin kysymykseen. Eli jos kirjoitetaan vaikka blogia, niin valitaan aihe, johon annetaan se vastaus siinä. Eli kerrotaan, ratkaistaan se jokin ongelma sille lukijalle. Tässä voisi itse asiassa jatkaa. Tämähän itse koko episodin aihekin on juuri hyvä esimerkki tästä. Sisältä markkinoinnissa oikeastaan skaba on juurikin siitä, että me massataan yleisöä kiinnostavaan kysymykseen. Ja se, niin kuin, silloin me ollaan lähimpänä sitä, että se juttu kiinnostaa tai se meidän puheenvuoro kiinnostaa, jos me ollaan lavalla nousemassa, meidän blogijuttu kiinnostaa, kun me vastataan johonkin spesifiin kysymykseen. Me ei olla kouluttamassa. Ehkä se on sitä solennaista, että me ollaan vastaamassa kysymykseen. Joo, siis se on näkökulmana sellainen, mikä on helppo unohtaa ja se voi vaikuttaa aika epätärkeältä tai jopa tarpeettomalta niin kuin erottaa noita kahta toisistaan, mutta kouluttajana tehtävä on vähän eri asia. Siinä on tarkoitus antaa aika iso näkemys siitä, että miten jokin asia tehdään, kun taas sisältömarkkinoinnissa melkein aina tarkoitus on nimenomaan vastata johonkin yhteen tiettyyn kysymykseen. Mutta jos katsoo eteenpäin niitä kohtia, niin siinä tulee se alleviivaa tavallaan tätä eroa. Et kun toinen kohta on se, että et annetaan ihmisille selkeä kuva tai saadaan ne tiedostamaan se seuraava kysymys, johon niiden pitää saada vastaus. Eli ei vaan vastata yhteen kysymykseen, vaan siinä samalla tai viimeistään sen niin kuin lopussa kerrotaan ihmisille, että tämä on se seuraava asia, mikä sun pitää saada nyt sitten niin kuin jollain tavalla ratkaistua tai tehtyä. Ja hei, sä et vielä tiedä, miten se tehdään. Mikä on sitten taas se 3. kohta, eli annetaan ihmisille keino oppia se seuraava kohta. Eli käytännössä se yleensä tarkoittaa sitä, että pyydetään sähköpostiosoite ja sanotaan, että hei, anna sähköpostiosoite, saat tuosta videon, missä käydään läpi, miten tämä seuraava asia tehdään. Tai siinä on PDF, missä vastataan siihen seuraavaan kysymykseen. Jos siitä jätetään se tavallaan seuraava vaihe pois, niin häviävän pieni osa ihmisistä, esimerkiksi blogissa tai videossa tai missä tahansa, niin jotenkin niin kuin luonnostaan lähtee etsimään sitä seuraavaa. Jopa siinä tilanteessa, että jos sanotaan, että vaikka on puhumassa jossain, ja sitten sanoo, että joo, että jos kiinnostaa, niin käykää mun nettisivuilla. Niin ei, siis hyvin harva lähtee sinne. Toki jotkut menee, mutta se on hyvin pieni prosentti verrattuna siihen, että on oikeasti luonut sen tarpeen saada vastauksen johonkin seuraavaan kysymykseen, ja sitten sanoo, että hei, että käykää, menkää tähän osoitteeseen, saatte tämän vastauksen sieltä. Niin se toimii paljon, paljon paremmin. Se on just näin, että se sisältö, niin kun miettii sitä koko sisältö, on kysymys sitten niin kirjoitetusta sisällöstä, videosisällöstä, koulutuksista ja näin poispäin, niin koulutuksessa on tavallaan loppujen lopuksi useimmiten se lopputulos, eli se on se, mitä on, minkä jälkeen asiakas on jo asiakas. Mutta silloin, kun me ollaan puhumassa tilaisuudessa, me ollaan blokkaamassa omasta ja vieraassa blogissa niin poispäin, niin me ollaan liikuttamassa asiakasta eteenpäin ostopolulla, jolloin se, mä puhun kerrostetusta sisällöstä, mikä oikeastaan tarkoittaa just sitä, että ollaan funtsittu, niin mikä se seuraava kysymys, mikä se seuraava, ja jokainen kuljettaa eteenpäin.
sä puhut myyntipolussa, jolloin sinne tuodaan aktiivinen mekanismi se eteenpäin liikuttelussa, mutta konseptuaalisesti sama asia vähän eri kulmasta. Joo, eri kontekstissa, mutta joo. Niin. Se bonuskohta siellä on se, että kun ihmiset liittyy sähköpostilistalle saadakseen sen PDF tai videon, niin siellä täytyy olla myös mekanismi, joka sitten liikuttaa niitä eteenpäin. On se sitten myyntipolku tai joku muu, miten se nyt haluaakaan sitä ajatella, mutta tavallaan on... Jos kysymys on, että miten asiantuntija voi myydä, niin se ei lopu siihen, että saadaan ihmiset tekemään se seuraava askel. Siellä täytyy olla sitten se koko tavallaan myyntipolku mietittynä, tai se ei voi loppua vaan siihen, ellei se ole niin kuin ihan törkeän hyvä PDF. Mutta se saa olla kyllä niin kuin ihan mieletön PDF, että se sitten luo sen myyntitilanteen siinä samalla. Joo, ei se luo. Mä sanon näin, että 80% ei lue sitä PDF. Se tärkein tehtävä siinä on kuitenkin tunnistaa se, että asiakas tunnistaa sen kysymyksen, mihin hän haluaa vastauksen, lataamalla sen PDF:n tai tulemaan siihen webinaariin. Ja se on jo tärkeää, että se asiakas itse tunnistaa, että mä halusin ottaa tämän askeleen, vaikka käytännössä niin harva sitä lukee, mutta sen jälkeen meillä on mahdollisuus vaikuttaa siihen. Mutta me tullaan tuohon myyntipolkuasiaan palaamaan tulevassa episodissa, joten käy tilaamassa kanava ja lisämateriaalia tähänkin aiheeseen löytyy blogista ja videoalta linkistä, eli käy katsomassa sieltä. Ja ei muuta kuin seuraavaan episodiin, eli kiitoksia kun katsoit.